Tampereella. Mun täytyy sanoa ennen tätä seuraavaa juttua, niin ilman niitä ihmisiä, jotka on tällä sateessa seitsemän tehnyt töitä, pitkiä päiviä ja kaikkia, eli jotka on rakentanut tämän kaiken, että me saadaan täällä elvistellä ja pelleillä, niin ne duunarit. Mä suosittelen, että kun mä lasken kolme, niin te huudatte, että kiitos. Duunareille. 1, 2, 3! Kiitos! Isäpate, ole hyvä. Mä ja tapparaan mies!